ollaan Kemijärvellä, Lehtolassa. Jarmon ja Jounin kanssa menossa kokemaan verkkoja tuolta jään alta. Haukia sieltä lähinnä tavoitellaan. Jarmo ja Jouni on kemijärveläisiä pitkän linjan ammattikalastajia, molemmat tehneet hommaa jo kymmeniä vuosia. Tää Kemijärvellä ei hirveästi tällä hetkellä ole ammattikalastajia. Ja kalastajalta vaaditaan kyllä sään kestävyyttä. Kelit ei aina ole ihan ne parhaat mahdolliset. Mutta toisaalta se myös antaa paljon. Saa olla luonnossa, yhdistää omaa harrastusta siihen työntekoon. Saa tavallaan itse määritellä ne omat työpäiviensä kulut ja kestot ja muut. Että semmoista hyvin vapaata itsenäistä työskentelyä. Kyllä täällä on hyvä tiedonsaantimahdollisuus, että vanhat kalastajat ovat ottaneet kyllä nuoret hyvin vastaan ja opettavat ja jakavat näitä taitoja. Että sen puolesta on kyllä hyvät mentorit niin sanotusti tälle hommalle. Olen asunut koko ikäni täällä Kemijärvellä ja en ole koskaan edes harkinnut täältä pois muuttamista. Täällä on luonto lähellä, asuit sinä sitten missä tahansa Kemijärvellä. Niin ulkoiluun ja metsästykseen, kalastukseen puitteet täällä on aivan loistavat. Koko Kemijärvi on minun työpaikka. Tämähän on sillä tavalla, Kemijärvi on iso laaja vesistö, eli tässä on 4 osakaskuntaa. Ja ne hallinnoi tuommoista 285 neliökilometriä. Ja sitten tutkimusten mukaan niin jopa 200 000 kiloa pois lukien muikku voidaan pyytää tästä järvestä. Että täällä on tilaa kyllä kalastaa. Me vanhat jermut, kun me ollaan tämmöisiä kaikkialla tällä tavalla jäkälöityneitä, niin me toivottaisiin, että me saataisiin uutta verta tänne. Ja koska sieltä tulee aina uusia ajatuksia ja uusia markkinointityylejä, tapoja toimia tällä alalla, niin sanoisin, että se into on tärkeä, erittäin tärkeä, koska tämä on semmoinen ala, että niin pitää olla rakkaus tähän lajiin. Mutta sekin, että kyllä sen tekijän näkee tuolla järvellä heti, että kenestä voi tulla kalastaja. Sekin on mahdollista, että on sivutoiminen kalastaja. Esimerkiksi on vuorotyöläisiä, on sitten esimerkiksi poromiehet ja tämmöiset sesonkityöntekijät, niin niillä olisi ihan hyvä tulonlähde myöskin kalastaa. No me on kalastajat on keskenään päättänyt, että me autetaan kaikin keinoin, jos tulee. Että esimerkiksi otetaan järvelle mukaan ja opetetaan pyyntimenetelmiä, tapoja, käytänteitä, että kaikessa ollaan apuna. Meillä on oma kalahalli, erittäin hyvät nuo koneisto on siellä. Ja tällä hetkellä me jalostetaan kalaa sillä tavalla, että me ainoastaan fileinä ja massana myydään eteenpäin. Ja sitten jonkun verran menee pyöreänä sitten tuonne isommille tukkureille. Se, että mitä pitemmälle sinä jalostat sen kalan, niin sen paremmin sinä ansaitset. No, Kemijärvihän on loistavan kaupunki asua, joka luonnosta tykkää, niin se on luontoa ihan oven takana. Ja järvi on aina rannassa.